Viina kerkee korjata. Niin. Ei, mutta aloitetaan tässä mä intro. Miten se meni? Niin. Kuikka Hunting ja Erähietaniemi podcast. Ja pysyyhän jyvällä. Niin, no joo, nyt ei ole Hietaniemi mukana, mutta tuota ollaan Harrin mestoilla täällä, eli NHT Hunting. Saa Koskella ja päivän teemana olisi pikkusen jauhaa pienpetohommista ja perhokalastuksesta ja illalla lähdetään sitten kahtomaan, että mitä sä oot meille opettanut, menikö opit perille? Joo, ei mitään. Mukava päästä mukaan tähän teidän podcasti-keissiin ja katsotaan, mitä minä nyt osaan pienpedoista ja perhohommista turistan. No joo, ensimmäinen kysymys tuli mieleen, mistä tulee NHT Hunting? Elikkä meitä on kolme kaverusta tässä porukassa, minä ehkä aktiivisimpana tuolla somen puolella, mutta kolme kaverin kanssa ollaan perustettu tää ja Niko ja Teemu on sitten nuo toiset jäsenet ja heillä enempi ruuhkavuodet painaa kuin minulla, tai minä olen priorisoinut asiat eri lailla. Niin, joo, niin. Asiat tärkeysjärjestyksessä. Kyllä. Eikö se metästys mene aina? Aikea. Ensimmäiseksi. Kyllä, se aika pitkälti menee ainakin tässä omassa elämäntyylissäni. Niin justiin. Joo. Mites milloin se on alkanut teillä tuo NHT-homma? Joo. Siitähän on jokunen vuosi aikaa, kun sitä aloiteltiin. Olisiko 4 vuotta sitten varmaan niin aloiteltu. Ja... Joo, silloin on ollut kamera jo mukana sitten mestoilla. No joo, itse olen pyrkinyt pääosin pitämään jahdessa kameraa, että Sinun vastuulla on ollut kuvaaminen. No toistaiseksi joo. Toki ymmärrän poikien tilanteetkin hyvin, että on vähän jäänyt enempi mulle vastuuta tähän ja itse on tämä idea isäkin. Niin. Niinpä, sikäli se ehkä se on kantaakin se vastuu sinne. Kyllä. Niin justiin. Sä kaussa olit metästänyt, sä tuossa jo vähän kerroitkin. Mutta... Joo, eli 15 vuotta on kutakuinkin nyt metästystä takanapäin niin omien pyssyjen kanssa ja isäukon kanssahan me on kulkenut metillä ihan niin tuolta vaippaajasta asti. Niin justi. Että... Eikö se nopealla matiikalla 15 vuotena, kun sä oot aloittanut etäistyksen? Joo, kyllä. Oh. Niin justi, että ennen sitä oot kulkenut vaan matkassa sitten. Joo. Aivan. Ja pienpedot on sitten niinku se lähinnä sydäntä vai? No kyllä se ehkä tulee kakkosena, hyvänä kakkosena, että sorsahommat on itselle se rakkaudesta lajiin, mutta pienpetoja nyt pyytänyt sen 7 vuotta suurin piirtein tässä niin ja pikkuhiljaa ehkä vasta rupeaa pääsemään sisään siihen koko touhuun. Että. Niin, että 5000 petoa on jo takana. Ei, ihan ei ole, mutta sanotaan, että ollaan jo niin kuin, voi 100 asiaa laskea. Niin just. Oh, hyvä. Se on hyvä. Mitä on niin kuin vuosimäärät suunnilleen? No silloin kun aloitin pyynnin, niin silloin mentiin helposti niin kuin 100 elukkaan per kausi, mutta nyt te on puonnut. On todellakin. Puonnut aika pitkälti, että meillä on niinkö, no ihan tästä meidän alueelta ja tuosta viereiseltä seura-alueelta, niin ollaan nyt tänä vuonna saatiin 40 petoa pois. Että, joo. Mutta niin. Ihan järjestäen tyhjää sai kiertää. Että, joo, se rupeaa näkymään se työ sitten. Jos... Kyllä se siellä pikkuhiljaa alkaa paistaa ja silleen ei ollut kiva huomata, nyt kun ollaan muutama vuosi tässäkin touhuttu aktiivisesti, niin mettäkanalinnut. Niin just. Aika kasvavissa määrin. Niin... Miten sorsassa näkyy? Sulla ruokintaa on tossa ja muuta ollut, mutta... No näkyy, että nytkin viime vuonna parhaimmillaan 400 lintua syömässä. Että... Oho, hirveä määrä. Ja silloin kun mä oon aloittanut ruokinnat tossa, niin 50 lintua parhaimmillaan. No, on se kasvanut aika älyttömästi, että pesineet on pitänyt onnistua. Että... Joo. Joo, ja kyllä niin kuin tuossa itselläkin on haaskoja, kuitenkin jokunen ja kamerat niissä, niin on vaan liike vähentynyt aika paljon. Niin just. Joo, se on kyllä hyvä. Mites hopa sun pienpeton pyynti? No, mä oon ollut. Siis meidän alueella kanssa aika aktiivisesti välillä, mitä järjestettiin, oli se, sanotaan, tää AP. Oliko se AP? Ei kun... joo, AP ja VP:n kanssa niin, käytiin silloin siellä. Niin, niiden kanssa ollaan. Niin. Että onko mäkin ollut, ollaanhan myös saatu kettuja ja supeja paljonkin pois sieltä, mutta sitten se nyt vähän ei ole jäänyt. Että. Joo, kyllä. Miten sulla on koiria käytössä? Millä porukalla, miten alkaa yleensä niin pienpeto? Niin, kerro vähän niin kuin alusta, kun toi lähette luolille, että miten se, niin kuin, tavallaan se koko juttu alkaa. Niin.
No kaikkihan alkaa siitä, että itse alan jo aika ajoissa kesällä syksyllä kattelee, että missä on liikettä, mihin on pennut tehty, näin päin pois. Kameralla seuraten vai? Kamerat ja sitten ihan käymällä. Siitä niin näkee pesältä aika äkkiä, että onko niin just asuttu vai ei. Ja oppii tunnistaa. Sitten no tuossa nyt itsellä tuo laika on, millä pyyä niin kuin pinnalta paljon alkusyksystä, kun elukat on vielä maan päällä. Ja sitten tuo oma pohjanpystykorvahupi, se on kanssa niin kuin syttynyt pedolle ja sille mä oon ottanut luolastakin elukkaa, että vähän läpäällä lähin koittaa, että miten se menee maan alle ja näkyy elukan perässä menevän. Niin. Hyvinkö se mahtuu menemään siellä luolassa? No tuo mahtuu, tuo on aika pikkunen. Joo. Että pikkunen narttu, niin sopii hyvin. Ja sitten tosiaan, niin itsehän on aloittanut pienpetopyynnin labradorin noutajalla. Jaa. Niin sä, joo, mä kun töissä sanoit sitä, että joo, ei ole ihan semmoinen, sanotaanko, että kaikkien käyttämä rotu, no, ei. Mutta ei todellakaan, ei. Miten se, haukkuuko se niinku niitä vai? Haukkuu joo, ja tässäkin kun asutaan justiin niinku jokivarressa, joo, niin tässähän kulkee tosi paljon supia. Niin, niin. Ja supi on semmoinen, että se menee heti veteen, jos on mahdollisuus niinku koira eessä. Okei. Okay. Oh, se ihan uutta. Eli se lähtee peittämään omaa hajuaan sillä, että se ui. Ja niin just. Talvellakin tossa, kun tuo joki on auki, niin ne menee kyllä veteen. Että joo. Siihen tuo lapukka on kyllä aika hyvä ollut. Että joo. No mitenkäs, kun meilläkin on lapukka, niin sekin tykkää uija paljon, niin lähteekö se sitten uimalla perään vai? No tuo lähtee uimalla perään ja se yrittää ottaa niinku sorsaa kiinni sieltä. Eli se lähtee niinku niin, niin. Pääosin se yrittää veessä ottaa sen elukan kiinni. Sitten kun ollaan maalla, niin se haukkuu. Joo. Miten se reagoi siihen niin kuin supikoira, kun koira ui päin? No veessä, niin kuin sitähän mä mietin, että kyllähän pinnalla ei varmaan rupeaa muriseet takaisinpäin. Mutta no joo, siis ainakin omat kokemukset, niin se on melko apaattinen, koska se ei käytännössä pysty puolustautumaan vedessä. Aa, niin niin. Niin joo. Pellakin kun se ui kiinni, niin se ottaa niskasta kiinni samalla lailla kuin, niin kuin sorsa vedestä ja niin, niin lähtee tuomaan rantaa. Vähän niin kuin pentua, kun tois sitten pois sieltä. Joo, että no toki se rupeaa niin kuin aika paljon rimpuilemaan, että sukelluskilpailuja otetaan välillä, että joo, kun vesistöstä pyydetään, mutta niin just. Joo, vähän karkas aihe jo siitä, että miten kaikki alkaa, mutta joo. Mutta aloitan vaikka siitä just, että tavallaan kun menette pesälle ja sitten jos siellä on elo, niin mitä sitten tapahtuu? No ei, sinnehän lykätään koiraa, käytetään pääosin metästysterrierejä, sileäkarvasia, saksan metästysterrejä, pattereita on meillä porukassa aika paljon, että niillä pääosin pyydetään. Mutta ihan katsotaan, mennään pesälle, haulikkomiehet valmiiksi, supi monesti yrittää karata tai uros tulee useimmiten ulos. Joo. Ensimmäisenä, niin otetaan passit valmiiksi, koira alle ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo, sitten erotetaan lapiot ja joo, joo, tai ne yleensä hoidetaan aina ennen, kun lähdetään jahtiin, että ei ruveta siinä vaiheessa enää miettimään, että oliko kalusto kunnossa. Että niin, niin. Kesät käytännössä huoletaan kalustoa. Ja joo. Pitää olla lapioita, useampia kankia ja erinäköisiä, mitä on kahtonut noita videoita. On. Joo. Tuo Harrihan kanssa tekee YouTubea, käykää hän katsoa NHT Hunting, sillä onkin pari jaksoa tuosta luolapyynnistä, niin katsoin tämän videon, että tulee hiki itselläkin, kun katsoo. Joo. Että kun ei ne ole mitään 3 metrin monttuja, mitä ne kaivaa. Joo, ja aika raakaa puuhaa se on niin kuin ylipäätänsä. Että no joo, kyllähän toi, niin kuin ja vallankin, kun mennään sinne videontekopuolelle tuosta pyynnistä, niin ei sinä voi kaikkea näyttää. Ei, ja siellä ottaa koirat kipeitä, siellä ottaa vastapuoli kipeitä. Joo. Että tarkoitushan ei ole ketään rääkätä siinä jahissa, niin kun sitä tehdään, niin vaan mahdollisimman nopeasti kohde-eläimeltä henki pois ja sillä selvä. Niin just. Ja homma jatkuu. Uutta suoneen. Homma jatkuu. Joo. Mut joo, eli käytännössä koira alle. Katsotaan, mitä rupeaa tapahtuu. Useimmiten siellä on joko nippu tai sitten koira haukkuu. Joo. Ja siitä sitten lähdetään tutkaamaan, että millä kohtaa ne on ja kuinka syvällä ja miltä kohdalta on järkevä kaivaa. Että ei kaiveta esimerkiksi, jos on vaikka mäyrä pesässä, niin ei kaiveta mäyrän päälle vahingossakaan. Joo. Vaan pyritään niin kuin kaivaan siihen koiran taakse.
Niin just. Että se on kaikkein turvallisin vaihtoehto. Nyt tutkalla katsotaan syvyys ja sille paikanneta. Joo. Eli ihan tuommoinen piipsi lumihanki, tai näitä, mitä laskettelu on tehty, lumivyörypiippareita, niin, niin just. Niillä pääosin. Niin ne käyttää semmosia. Joo. Mutta näkyykö se syvyyskin? Syvyyden näyttää, ja sitten se pitää itse vaan tutkata, että millä kohdalla se suurin piirtein on. Että kyllähän niitä tulee väkisinkin, että kaivetaan, mutta kaivetaankin putkesta ohi. Niin joo. Saatetaan kaivaa viereen. Ja tuleeko ikinä silleen, kun alkaa piippaamaan ja katsot sitä, että kuinka syvällä se on, niin onko se, että voi vittu? Aika monesti. Eli meillä on tosi paljon suht syviä luolia tässä Keski-Suomen alueella, mutta se pitää tietää, millä porukalla sinne menee. Kyllä, kyllä. Että itselläkin on hitsaantunut nyt vuosien saatossa, niin tosi hyvä porukka. Joo. Semmoinen, että niin kun niiden kanssa tietää, että kun jahtiin lähdetään, jos siellä on jonkun koira alla, niin siitä ei kukaan lähde ennen kuin se koira on pinnalla. No ei tietenkään, ei tietenkään. Totta kai pitää saada ehjänä koira sieltä pois, että ei voi jättää sinne. Onko tullut semmoisia paikkoja, että on kivikkoa tai jotain muuta, että ei pääse kaivamaan sinne? No, tuossa on tuommoinen louhima tuossa aika vieressä, missä mä asun. Joo. Ja siellä on supeja siinä louhessa, ja ne on kuution kiviä. Eli niin niitä just ei liikutella yhtään mihinkään. Mutta se on juurikin siinä porukan valikoitumisessa huomioitava. Meillä on esimerkiksi semmoinen koira, mikä me voidaan laskea. Joo. Niin kun, niin, ei niin tohon louheen nyt ei lasketa ketään. Se on niin ihan koiran tappomeininki, mutta on tosi paljon vaikka isoja kiviä, että me ei päästä auttamaan koiraa. Niin just. Niin meillä on semmoisia koiria, mikä tulee huutamalla pois. Oho. Eikö se ole aika epänormaalia noissa piireissä, että koira tulee huutamalla pois sieltä? On, mutta sillä se niin kun, sanotaan, että ehkä tälläkin kaverilla niin se kokemus on kertonut sen, että kun kaivetaan ensin kiveen alle 2 metriä alaspäin ja sitten kaivetaan 1,5 metriä sivuun, niin se ei ole hääviä. No ei. Niin silleen tuommoinen niin kuin huutamalla pois tuleva koira, niin se aika paljon parantaa niitä pyyntimahdollisuuksia. Totta kai. Joo, pystyy huoletta laskea sitten koiraa semmoiseen paikkaan, mistä ei välttämättä tiedä, että mitä siellä on. Kyllä. Helpottaa siihen kovasti. Sitten tuosta illan teemasta vielä tuli. Elänyt vielä. Okei. Niin. Nyt ollaan vasta, kun ollaan löydetty se niin elukka siellä, niin sitten te otatte ne lapiot esille. Joo, eli paikannetaan, sitten kaivetaan. Pääosin joko vetään koira ja supi nipussa pihalle, jos on mäyrä ja nippua. Niin se on niin kuin niskassa kiinni se. Joo. Aha. Ja jos on mäyrä, että ei ole mennyt kiinni, niin otetaan koira pois sieltä ja jäähän odottamaan. Mäyrä on niin utelias, että lähe kurkistaa, mihinkä se hävisi. Niin ja lopetetaan siihen. Joo. Että rassia nyt käytetään jonkun verran semmoisissa paikoissa, että kun saadaan koira pois alta ja päästään ampumaan elukka sinne niin kuin syvemmälle ja nähdään sen niin kuin latoja, aluset ja tämmöiset, niin niissä joutuu välillä ampumaan niin kuin hyvinkin pitkälle matkalle. Niin just. Niin, että rassilla otetaan pois sieltä sitten. Joo, eli niin elossa olevia ei rassata käytännössä ollenkaan. Ei tietenkään. Mites nahkat, hyödynnettekö? No jos on hyvä karva, niin hyödynnetään. Joo. Että tällä hetkellä kyllä niin on niin alhaalla tuo luonnonturkiksen hinta, että jos siellä saat siitä 2,5 euroa sitten nahasta, niin ei se nyt kauheasti motivoi. No ei. Mutta meilläkin, niin jos on puhtaita, niin kuin no meidän alueelta nyt ei ole montaa kapista ammuttu tänä aikana, kun itse on jahannut, niin jos ei ole kapia, niin nahka pois ja sitten menee tuonne haaskalle loppuruho, eli menee uusiokäyttöön. Niin just. Et supi syö supia. Joo. Ja sitten ehkä huomasitte, niin meillä on noita nahkoja tuolla olohuoneen seinällä. Joo, kyllä. Sitten ihan muokkautetaan tuohon koristeeksi taikka. Niin just. Karvalakiksi. Niin. Mutta tuo arvokasta touhua, pienvetojahti, jengi vielä jaksaa, koska se on nimenomaan meidän lintukannalle ja kaikille tosi tärkeää, niitä saadaan pois. Sehän siinä on justiinsa, että se on ehkä aliarvostettu jahtimuoto, mitä Suomessa harrastetaan. Joo, ja se on kuitenkin se on vieras, niin kuin laji on tuo meille. Niin. Kyllä. Niin. Elikkä luontoa putsataan ja
pyritään siihen, että meidän lintukannat ja muut alkuperäislajit niin säilyy. Säilyy nimenomaan. Onko se suuri osa täällä kanta niin kuin supia ja mäyrää ja kettua? No joo, sitähän ne niin kuin valtaosi on, että pääasiallinen on supi, mitä mekin pyydetään täällä. Joo. Että meillä on mäyriä jätetään ihan tarkoituksella henki, jos ei ne ole rakennusten alla. Joo. Eli rakennusten alta poistetaan, koska ne kaivaa esimerkiksi leiviuuni alle niin, pesää, kyllä. Ja jossain vaiheessa se painuu niin, siitä. Painuu, niin. Ja sama niin kuin ladot ja tämmöiset, niin ne nostaa sen pehkun sinne kiinni ja se kosteus tulee sinne lattiaan. Ja, että tämmöisessä, niin kuin missä ne tekee vahinkoa, niin poistetaan. Mutta sitten ollaan pyritty siihen, että mäyriä on, koska mäyrä on paljon pienempi tuholainen ja se pitää pesistä huolta. Eli kun supi on niin yksinkertainen elä, että se ei juurikaan osaa kaivaa. Se on loinen, se käyttää kaikkien muiden niin pesiä hyödyksi. Niin me jätetään tarkoituksella mäyriä. Meillä on olemassa tuossa semmoinen niin sanottu mäyräpankki, pesä, missä tiedetään, että on mäyriä. Ja me ei käydä siellä esimerkiksi jahtaamassa ollenkaan. Niin just. Jotta alueen mäyräkanta pysyy suht hyvänä ja ne pitää pesistä huolta, kaivaa uusia pesiä ja mahdollistaa sitten taas noille niin kuin supeille helpompia poistopaikkoja. Aivan. Onko se sitten tavallaan, kun te olette sen elukan saanut pois ja ammuttua, niin ja sitten totta kai, kun tehdään toisten mailla, niin se monttu täytellään ja eikö sitten yleensä aina tukita tavallaan sitten se paikka? Joo, eli me rakennetaan kansi sinne, eli tehdään käytännössä sille luolastolle niin kuin välikatto ja siihen havut päälle ja sitten maa päälle. Eli puurungosta tehdään käytännössä katto siihen päälle, havut, että se hiekka ei mene siitä lävitte ja sitten hiesu päälle. Ja sitten ne kulkuaukot peitättekö? Vai jätättekö te sitten tavallaan ne luolan niin kuin paikat auki? Siis joo, kaikki niin kuin luolan normireijät niin jätetään auki. Niin te jätätte auki, joo. Koska pääosin elukka poistetaan semmoista paikasta, mihin se reikä kaivetaan, että siitä on meidän helppo myös tulevaisuudessa pyytää. Niin, totta kai. Sitä ne tulee, jos nämä loisen elukat tulee sinne sitten, kun mesta on tyhjä, niin kyllä. Pääsee toisen kotiin. Mites nämä muut pedot, minkki, näätä, onko niitä, pyydättekö te ollenkaan niitä? Mulla on 12 heti tappavaa rautaa tuossa jokirannassa, että pyydän. Joo. Samoin tuo meidän sorsa-alue, sinne vien aina sitten jakkaa ruokinnat alkaa ja muuta, niin joo, kiikuttelen loukut, mutta nyt on viimeisen 2 vuotta ollut loukut tyhjillään. Niin silloin kun mä muutin tähän, niin oltaisiko 17 minkkiä tapettu ihan, että vietiin kalaa tuohon pellolle ja ammuttiin haulikalla. Oho. Että se ei tässä niin kuin, tällä hetkellä on aika pienet kannat, että silloin ammuttiin sorsajahtien yhteydessä tosi paljon minkkiä, mutta niin just nykyisin on aika hyvällä mallilla. Joo. Se minkkikanta ja näätää täällä nyt ei hirveästi ole, joitain yksilöitä on ja niitä sitten ton pystykorvan kanssa niin joo, pyrin jallittamaan. Että. Niin just, onko tullut onnistumisia pystykorvalla? No ei ole kyllä niin kuin näätä puolella tullut, että viime talvenkin ainoat näätä jäljet mitä tuossa oli, niin oli silleen, että joko kun mä tulin illalla töistä kotiin, niin oli mennyt tiestä yli, taikka sitten silleen, että niin yövuoron jälkeen niin tuli, niin siinä ei ole silloin aamulla ihan hirveästi puhtia tuon 12 tunnin työvuoron jälkeen. Hiihtämään seuraavat 5 tuntia. Mutta tosi vähän on silleen siihen nähden näätä täällä, että kuitenkin on noita korpimetsiä, niin tosi vähän tulee jälkiä vastaan. Joo, kyllä. On tuo hurjaa kyllä tuo. On. Mielenkiintoista olisi kyllä lähteä joskus matkaan kahtomaan minkälaista. En ole niin kuin luolapyynnissä ollut. Joo, 2 kertaa mä oon ollut ja Harri oli toisella mukana ja kettuhan me ollaan niin kuin jallitettu Suomen ajokorilla kettua, mutta en niin kuin ihan luolapyynnissä niin muutaman kerran ollut mukana. Joo, ja meikäläisen mukaan pääsee, laittaa viestiä, on mahdollinen lähteä. Ja no totta kai, me halutaan pienpetopuolelle pyytäjiä lisää. Niin, kyllä. On. Siihen kannattaa varautua, kun lähtee siihen leikkiin, että siellä tulee paskaa aika monesta luukusta niskaa. Myös ehkä Suomen kateellisin laji. Eli jos ottaa luolakoiran, niin voi olla varma, että siitä tulee jonkinnäköistä ristiriitaa. Että niin. On omalla tavallaan
ikävä nähdä, kuinka riitautunut laji, koska meidän pitäisi oikeastaan kantaa kaikkea vähän niin kuin toistemme selkää mukana. Totta kai, no niinpä. Ja sen on huomannut, että somessa ainakin sit tulee tosi paljon niin kuin paskaa, jos on pienpedoista kuvia ja vähän verta näkyy siinä ja muuta. Niin. Kyllä. Mutta se, mikä siinä on, että niin kuin tavallaan ollaan pienpetoa jahissa ja siinä ehkä näkyy verta, on se kettu tai joku, niin kauhea paska tulee niskaan. Mutta sitten sulla on joku vaikka hirvi tai kanalintu tai joku, niin ei läheskään semmoista paskaa tuu. Niin, se olisi hieno tietää. Mm. Se on varmaan tuo pienpetoa pyyti jotenkin mennyt noitte. Anteeksi näillä sanoilla noiden vittu viherpiiperytteen silmiin. No, että se on niinku vittu teurastamista ja tappamista. Joo, silleenhän se niinku mielletään. Mutta toki kyllähän ne jotkut sanoo siitä, kun ammutaan vaikka joku kanalintu, että niitä tapetaan. Mutta mietitpä, kun kanalintu tapetaan, se on saanut koko elämänsä lennellä vapaasti tuolla noin ja niinku tehdä sitä, mitä niinku luonto antaa sen tehdä. Ja sit sä niinku yhdellä laukauksessa ammut sen alas. Niin. Niin. Joo, nää on just tota ristiriitaisia, mitä joutuu metästyksen osalta itsekin kantaa niin sen vastuun. Kyllä. Mutta tota, eihän näitä tapeta niin kuin tappamisen ilosta. Ei. Et se on juurikin, että sitä ei ymmärretä, että meidän luonto on muuttunut hyvinkin niin kuin alkuperäisluonnon vastaiseksi. Eli meillä rupeaa olemaan vieraslajeja ja sitä ruvetaan niin kuin liikaa vihreilemään. Eli se pitäisi ymmärtää, että me tehdään luonnonsuojelutyötä. Niinhän se on. Mutta toki niitä supikoria ja muita petoja, niin niitä näkee hyvin harvoin. Et eihän niinku määrästä ei ole tietoa itselläkään, että kuinka paljon alueella on. Et muutaman kerran kameralla käy. Voihan siellä olla monta sataa yksilöä, mutta kun ne yöllä liikkuu ja niin, luolassa, niin mistä niitä tietää? Ei ne tule tuolla aamulenkillä kovinkaan monesti vastaan, että silleen aika hyvä mittari on, kun rupeat seuraamaan tuosta Isontien varttaa. Ajat vaikka Tampereelta Jyväskylään ja lasket, että montako raatoa siinä on tien varressa. Niin joo. Kyllä. Aivan. Eipä ole käynyt ikinä mielessä. Ei nyt alkoi itsekin miettimään. Niin. Että kantahan on siihen nähden aika suuri. On. Ja tässäkin kun mietitään, että me ollaan kuitenkin otettu niin kuin niin sanotusti parhaasta pesästä 9 elukkaa kerrallaan. 9 supikoiraa yhdellä kerralla. Hirveämmä. Ja aikuisia kaikki. Niin, sitä, että kun niitä saattaa olla niin kuin tosi isoja määriä. Joo. Vesistöt on, Keski-Suomi on hyvin vetinen alue. Täällä on tosi paljon supia. Joo. Niin. Ne kulkee rantakaislikoita, syö munat ja jatkaa matkaansa. Joo. Syö kaikkea, sieniä, marjoja. Kyllä. Niin. Hyvin monipuolinen ruokavalio, niin selviä ja leviää hyvin äkkiä. Niinhän se on. Ootko koskaan syönyt niitä, mitä olet ampunut? No, toistaiseksi en ole syönyt, että nyt ajattelin tehdä mäyrästä ruokaa. Joo. Elikkä se on tulevan kauan agenda. Oletko tehnyt samassa työvuorossa? Hyvä hirve on palvannut. Vähän vain tehdä vaikka hopolle, niin pari purkkimäyrää tuosta ja vetelet leivän päälle. Mutta siis on, joo. Ei varmaan, jos niin toiset purki, en tietäisi mitä siellä, mutta nyt kun sanoin, en ota ikinä yhtään purkkia vastaan. Mutta niin jos tulisi silleen, että ei sit tiedä mitä siellä olisi, ihan varmasti söisi. Kyllä. Joo, siis varmasti, siis tiedän ihmisiä, on syönyt mäyrää. Joo. Ja ne sanoo, että ei se niin kuin ällätä se ajatus ennen kuin oot syönyt sitä. Niin. Tai niin kuin, että kunnes sä tiedät, että mitä sä oot syönyt. Joo. Niinhän se on. Aika jännä kyllä. Ei kävisi mielessä itsellä syö ollenkaan kyllä. Kyllähän ne jotkut tuolta tienvarsiltakin kerää niitä ja tekee ruokaa niistä. Onhan niitä joo, kuullut kanssa. Se menee jotenkin ehkä yli ymmärryksen, mutta. Kyllä. Joo. Trikiinivaara. Supia en itse varmaan pystyisi koskaan syömään, eikä kettua. Niin, no niin, se on niin kovaa se. Vähän. Silleen, mutta mäyrä on sillä ihan mielenkiinnosta, niin joo, varmaan lähtee testiin. Joo. Mites kun mainitsit tuosta kapista, niin onko sitä vaaraa ollut koirille, niin kuin, että se tarttuisi? No on. Esimerkiksi yhden niin kuin oman kaverin pystykorvani on saanut kapi. Okay. Ja se on tosi vittumainen hoidettava pois. Joo. Miten se saadaan pois? No, kaiken näköisiä litkuja saa eläinlääkäriltä apteekista. Joo. Sitten jos se pääsee vallan iholle menee, niin siinä on tosi iso huuhtelu
on tuossa yksi ajokoira tiedän, että on kuollut kapiin, vaikka joo, sitä on yritetty hoitaa ja putsata, mutta niin, niin, se vaan menee sitten niin rajuksi, että joo. On tuo. Hyyhelee katti. Ne on kyllä karseen näköisiä ne elukatkin. Olen itsekin muutaman kapin niin kuin ketun nähnyt, niin on ihan... Joo, ikävä tauti on, mutta kettuhan se niin kuin pääasiallinen levittäjä on, kun se joo, kulkee joka paikka ja kohdanaan niin, kaikki niin pesät. Se on, niin se on. Onko tietoa, mistä se on tullut koko kapi? En ole kyllä perehtynyt joo, yhtään. Että niinpä. Sen verran perehtynyt, että jos näkyy kapin elukka, niin henki pois. Joo. Joo. No niin, kuuluukin. Kärsiihän se elukkakin. Niin, kärsii älyttömästi siitä. Niin. Miten tuo pyynnin rauhoitusaika, onko teillä kesällä? Pyydättekö te kesällä ollenkaan? Ei pyydetä, että omasta, tai oma etiikka ei anna periksi siihen, että mennään tappaa vaikka joo, supin pentuja, koska... Joo. Mutta eikö se rauhoitusaika lähtenyt pois? Joo, supikoirahan niin, ei ole nykyään enää rauhoitettu, että mäyrällähän on rauhoitus, mutta joo, sekin, että meet johonkin pesälle ja oot varma, ettei siellä ole mäyrät. Niin, niin mistä niin, sä tiedät, niin, mitä siellä se tarvitsi kameralla katsoa niin pitkään ja sitten tota... Just niin kuin itsellä, niin ei vaan ole ihan hirveätä poltetta lähteä kesällä. No joo, mutta tästäkin se nähdään, että supi on otettu tavallaan rauhoituksesta kokonaan pois, niin kyllähän nyt on tietää, että niitä on sitten liikaa. Kyllä. Että ei kauhean helposti oteta rauhoitusaikaa eläimeltä pois. Niin. Joo, kyllä. Näin joo, se on. Ja vieraslaji kun on. Niin, se on vieraslaji, niinpä. Sehän sen tekee. Pinkkiloukut mulla on vuoden ympäri käytössä. Joo. Heti tappavat se... Mutta se on jotenkin itselle, niin ei jotenkin se kesäpyynti, niin ei ole lähtenyt. Tosin nyt kun miettii näitä lämpötilojakin, niin no joo, ei ihan hirveästi kiinnosta kaivaa johonkin 4 metriin tällä kelillä, että on vähän parempaakin tekemistä. No, nyt no näyttää nimittäin 30 oleva ulkona lämmintänyt. Kyllä. Mahtaa ja koiralle meillä... kovaa hommaa tällaisella kelellä. On, liian kovaa. Mahtaa, meillä tulee tuossa illallakin vielä lämmin, kun lähdetään tuonne joen varteen. Kyllä, sielläkin joutaa jonkun perän liikuskelemaan. Mutta tämä oli oikeasti tosi kattavaa, ja ottakaa oikeasti Harri yhteyttä, niin jos haluatte enemmän tietää pienpetojahdista tai haluatte lähteä mukaan siihen. Niin. Joo, Instagramissa voi laittaa viestiä, löydetään sieltä nht.hunting, ja tosiaan niin varmaan poikien kanssa olisi tarkoitus syksyllä jotain pienpetohommaa tehdä. On, ehdottomasti. Kyllä. Ja sitähän pystyy aika pitkälle talveenkin harrastamaan tuota pienpetopyyntiä. Niin. No joo, kyllä mekin pyydetään niin käytännössä elokuun 20 päivän jälkeen aloitellaan. Ja joo. Sitten pyydetään pitkälle tuonne kevääseen, että niin, seurataan monesti sitten keväisin niin noita pesiä vielä, että ei ole mäyriä tullut, että niin, pystyy vielä supia pyytämään. Niin. Joo. Montako kameraa sulla on käytössä? No, mulla on itsellä omia on 2 joo, tällä hetkellä, mutta on tulossa lisää. Niin just. Onko silleen, että kun yöllä tulee haaskalta kuvaa, niin lähdet samaan tien? Riippuu vähän, joo, mutta aika monesti kyllä. Että viimeisinkin nauroin vähän omassa päässäni sitä, että vein ihan uuteen paikkaan tuohon, pistin haaskan pystyyn ja joo, tuli kuvaa iltasella siinä ja oli justiin tullut vielä jostain niin pyhävaatteet päälle ja katsoin emäntää sille, että nyt täytyy muuten lähteä ja ei muuta kuin pistoli äkkiä kaapista kyytiin ja koira tuolta tarhasta vein saappaat ja lähdin pyhähousuilla paahtaa haaskalle päin ja ei muuta kuin koira irti ja supi haukkuu ja kävi napsauttaa lopetukseen ja heitin tuonne lähin vielä emännän autolla ja heitin tuohon repsikan jalkatilaan supiin ja koira kyytiin ja 20 minuuttia ja olin takaisin kotona ja sitten pääsin saunan lämmitykseen. Niin just. Mutta on sitä Ja unohit sen supiin sitten sinne. Emäntä lähti töihin seuraavana aamuna. Kyllä se joutui ottaa mutta hopo ehkä tietää, että minkälaisia kuormia välillä on työmaalla ollut. Joo. Sillä, että on unohtunut lavalle. Oh. Niin just. Ja sitten toinen tuli mieleen, että niin kun saa lähteä mukaan, niin ei kannata sanoa emännälle, että laita 8 sauna päälle, niin sitten kun semmoinen montto tulee, niin et ole 8 kotona. Joo. Meilläkin oli viime vuonna oli sillä, että me lähdettiin ennen 7 lähdettiin aikaisimmillaan niin liikenteeseen. Ja sitten illalla puolen yön aikaan pikkuhiljaa täällä ja siinä on koirahuollot vielä päälle. Ja joo, että koirat on pestävä ja katsottava silmät ja kaikki. Ja niin läpi ne. Sitten
toi seuraavana aamuna niin 6 kello soittaa ja kyllähän sitä ukkokin joutuu saunassa käymään tuommoisen jälkeen. Että. Kyllä. Oletko käynyt muuten kisoissa? Niitähän on pidetään noita pienpetokisoja. Mä en ole itse ollut kertaakaan siellä niin kuin kisoissa mukana. Että nyt on semmoinen porukka, että lähden ensi vuonna tai tänä vuonna. Mikäli nehän jakaa aika paljon mielipiteitä, kyllä. No joo. Ja tulee varmasti jakaamaan myöskin mielipiteitä. Tullaan järjestämään iso pienpeto tuo tapahtuma tänä syksynä. Okei. Elikkä alkutalvelle niin järkätään. Mä oon nyt hoitanut käytännössä Muurame Partala välille maat. Ja niin just. Saanut siihen suostumuksen, niin pidetään pienpeto viikonloppu ja pyydetään niin paljon vieraslajia kuin vaan pystytään viikonlopun aikana. Ei ole mikään kilpailu, mutta tullaan palkitsemaan ihmisiä, ketkä lähtee siihen mukaan. Joo. Niin, semmoinen vähän niin kuin kokoontuminen. Talkoissa. Niin, kyllä. Mutta se tässä onkin, mikä viimeksi oli se iso pienpetojahti, niin ne, niin sanottu sponsorit, ketkä lähti, niin nehän sai helvetisti paskaa niskaa siitä. No joo, sitä pitää tietää, mitä lähtee tukemaan. Kyllä, että kyllä. Itselläkin, niin mitä tuohon on järkännyt noita sponsseja, niin ne tietää, minkä takia niitä pyydetään. Joo. Ja ne kantaa myös sen vastuun siitä, että jos heitä kohti hyökätään, niin ohjaa mun jutulle. Niin. Minähän sen järjestä. Kyllä, sä osaat perustella sen. Niin. Oli ja ne, mitä siinä viimeksi oli, kelle oli tullut lokaa niskaan, niin nehän oli kans niinku tietoisia asiasta ja ne osas myös sitten hyvin sen perustella sen asian. Että. Kyllä. Mutta se on ikävää. Ja tuommoiset, ketkä oikeasti haluaa lähteä vähän niin kuin sponsoroimaan, että lähtee porukka vähän tuohon hommaan mukaan, niin sitten ne saa siitä lokaa niskaan. Niin. Ja suuri vaikutushan medialla tuossa. On. No joo, aika ikävä sanoa, mutta nyky-Suomen media on aika vihreä. Se on totta. Saadaan äkkiä klikkiotsikoita noista. Nimenomaan. Kyllä. Mutta älyttömän leikkauksen sillä saa aikaan siihen pienpetokantaan, että se... Mä pidän kyllä tärkeänä sitä, niin se on semmoinen alue just, missä järjestetään tommonen tapahtuma, missä ei välttämättä pyydetä petoja ollenkaan, tekee ison loven sinne kyllä. Tekee. Joo, ja mekin ollaan niin kuin tässä pikkuhiljaa laajennettu semmoisille alueille, että missä niin kuin ei oikeasti ole pyyntimiehiä. Joo. Et siellä on se Koskisen Matin loukku ollut 40 vuotta samassa paikassa ja se on lahonnut ja ne puukkis siitä ympäriltä, niin totta kai siis... No, me tykätään pyytää niitä ja toimitaan sen mukaan. Kyllä. Joo, tuo on kyllä hieno. Miten se illan teema on perhokalastus, niin kauanko sä oot sitä harrastanut? Mä oon heittänyt perhoa nytten semmosen 7 vuotta, aika tarkalleen. Joo. Ja paikka mihin mennään, niin sitä ei saada käytännössä niin kuin julkaista. Joo. Elikkä ihan sillä, että vältetään salakalastaminen. Niin, kyllä. Ja me pyydetään luonnon taimenta. Joo. Elikkä luontainen taimenkanta. Ja mitähän muuta. Harjusta ollaan nyt istutettu siihen. Joo. Sä kerroit tuossa aikaisemmin, että olette aika paljon tehnyt työtä sen eteen, että tuossa kanta pysynyt hyvänä. No joo. Elikkä toihan ihan yliopiston tutkima. Joo. Alue ja toi on kunnostettu uitonjäljiltä, niin varmaan 2010 niin just. Kieppeillä toi on kaivettu toi koski ja sinne on tehty kutusoraakot ja kaikki tämmönen uusittu ja ollaan saatu vähän tukiaisia sieltä sun täältä ja lähinnä ely-keskuksen puolelta, että tuo on kuitenkin Päijänteen harvoja näitä nousukoskia, mihin kalat kuteen. Joo. Niin justiin se. Aika lailla kuulostaa tekeläisen vapaa-aika menevän täysin talkoon töissä, että tämmöisiä harrastuksia, niin kyllä aika mahtavaa, että hattu nousee niistä kyllä. Mutta etteikö säkin ostanut perua ehkä, että säkin innostuit siitä? No joo, mä oon muutaman kerran käynyt harjoittelemassa, että nyt pääsee oikein opastuksen pariin. Joo, ja se tästä... on hieno laji, kun siihen viittii vähän paneutua. Ja... On, ja tästä perukalastuksesta voitaisiin ottaa sitten ihan... Niin kuin omakin jakso, että panonnutaan siihen enemmän. Kyllä. Joo, on kyllä ihan mahdollinen ja
jaksan kyllä siitä turista, siitäkin aiheesta. Joo, siitä mulla ei kyllä mitään. Tänään ensimmäistä kertaa kokeilin tuossa Harrin pihassa vähän heitellä sitä. Ja nyt kohta lähdetään koskelemaan, niin katsotaan, tuleeko se vapaa takana takaisin tänne ehjänä sitten. No, ei vielä ainakaan ollut sotkussa siima. Ei vielä. Mä ujosti heittelin nyt sitä vastaan. Joo, ja ei kalustotappioita tuppaa tuleen tuossa lajissa. Että. No joo, tuossakin. Niin. Se on jokaisessa. On, kyllä. Ei mitään, myö lähdetään kalalle ja kiitos Harri, kiitos, kun tuli vieraaksi. Tämä oli oikeasti tosi hyvä, saatiin laaja käsitys tai niin kuin laaja info. Joo, ja aika pikaisestihan tässäkin mennään. Että voitaisiin vaikka sitten syksyllä, jos tullaan tänne pyyntiin, niin mahdollisesti niin nauhoitella siinä sitten kyllä samalla päivän tapahtumista. Ja otetaan vähän kameraa päähän ja katsotaan, miten se homma menee. Mutta kyllä. Menkää katsoa ihmisen NHT Huntingin YouTube-kanavalle ja ottakaa tilaukseen sekä YouTube että Instagramiin. Näette myös äijänkin metästystouhuja. Kyllä. Joo, kiitoksia, kun sait olla vieraaksi. Mukava päästä turiseen tästäkin aiheesta. Joo. Tärkeä aihe. Kyllä. Ei muuta kuin kuulemisiin. Näin tehdään. Moi. Moro. Moro.